Hei, olen Tuomas Salminen MediDyno Oystä. Tämän videon tarkoituksena on opettaa teille, miten Joll AD Plus defibrillaattori saatetaan käyttökuntoon. Joll AD Plus defibrillaattori toimitetaan valmiiksi ohjelmoituna ja sen käyttökuntoon saattamiseen sinun tarvitsee kiinnittää defibrillointielektrodit sekä paristot. Elektrodien kiinnittäminen tapahtuu niin, että otetaan kansi auki ja kiinnitetään elektrodikaapeli sille tarkoitettuun paikkaan. Tämän jälkeen elektrodi asetetaan siististi kannen alle, ja kansi päälle. Varmistutaan, että väline ei jää mitään ja sen jälkeen klipsastaan kansi kiinni. Kas näin. Paristojen vaihtaminen tapahtuu aukasemalla takakansi, käyttämällä esimerkiksi pyörän avainta tai jotain muuta litteä päistä Takakansi auki ja Zola plus mukana tulee 10 paristoa, Asetetaan ne paikalleen. Aikuisen defibrillointielektrodit. Ja nyt odotetaan laitteen ohjeita. Jos paristot ovat uudet, paina painiketta. Ja painetaan painiketta. Takakansi paikalleen ja laite on käyttövalmis.